Fuchsia Tribal, Final Fantasy 9. Olit kuin transsissa. Miten tämä on mahdollista? Täydellisellä omistautumisella hahmolla. Kuinka herkkä vastaus? Pysy nyt pöksyissäs kuule. No, yritänhän minäkin omistautua täydellisesti hahmollani. Totta. Erikoislaatuinen irti. Noin mielenkiintoisia noin napit. Mistä sä ostit ne? Nappipootini meni kaupataan. Go Tampere. Go Tampere. Tamperelaiset osaa. Nyt nappisilmät irti napeista. Miksi? Miksi hahmo? No, mä vaan pidän Final Fantasy 9, varsinkin tästä hahmosta. Ja sitten kun ruumirakenne on harvinainen mieltä, että sopii kujalle. Ihankaa sitä. Ootko kaiken ähertänyt yksin kylmässä maailmassa? Kyllä tyttöistä on aika paljon. Mutta on tästä ainakin puolet itse niin ommeltu. Loistoa. Hienoa. Kiitoksia. Aplodit.